Moro. Ja tervetuloa mukaan opetteleen kaksoiselämää kappaletta Juise Leskiseltä. Eli käydään tässä läpi ihan tuttuun tapaan soinnut, vähän soittorytmi-ideoita, vähän laulumelodiaa ihan nopeasti. Tähän löytyy taas tapit kyllä tähän videoon. Ja niitä eri variaatioita, mitä siellä tulee sitten kappaleen aikana, eli rakennetta yleisesti. Mä käytän tänään sähkökitaraa tähän, mutta jos teillä on akustinen, niin tämä voi ihan yhtä lailla soittaa totta kai akustisella kitaralla. Mulla on aika puhdas tavallaan soundi tänään, että mulla ei ole sillain efektejä. Mulla on pikkusen reverbia siinä, että tulee vähän semmoista tavallaan tilan tuntua siihen soundiin. Ja sit mä muutan sitä ihan tuolla mikkivalinnalla. Eli tässä kappaleessa voi taas vaihtaa kaulamikin ja tallamikin välillä esimerkiksi. Että saa vähän sitä muutosta siihen pehmeyteen. Eli esimerkiksi säkeistön soittaa sillä pehmeämmällä soundilla ja sitten kertsiin ottaa se tallamikki vaikka ja vähän rouhentaa sitä sillä. Eli lähdetään katsomaan säkeistön sointuja ensimmäiseksi. Eli me lähdetään C-duurista liikkeelle. Tää ihan tuttu C-duurin avoin muoto, eli nimetön A-kieli 3, keskisormi D-kieli 2, G-kieli auki ja etusormi B-kielen ensimmäinen ja sitten E-kieli auki. Eli C-duuri, sitten se G-duuri, sen jälkeen eli barre-muotona kaikilla kielillä, nimetön A-kieli 5, pikkusormi D-kieli 5 ja keskisormi G-kieli 4. Ja muuten tää barre etusormella kolmannella nauhalla. Ja sitten A-molliin. Eli liutetaan tää G-duurikuvio viidennelle nauhalle ja otetaan se keskisormi pois sieltä kokonaan. Eli siitä lähtis meidän tavallaan säkeistöliikkeelle. Tosiaan laskun kanssa, josta mentäs, niin sitten käytäisiin ensin yksi kokonainen lasku C-duuria. Mentäs Y ja K ja K ja N ja... Ja sitten uudestaan. Y ja K ja K ja N ja Y ja K ja... Eli tämä G-duuri tulee tavallaan nopeasti tuossa välissä. Eli mentäs C-duurista. Sitten mennään F-duuriin, eli mulla on täällä nyt tällainen barremuoto A-kieleltä lähtien, eli pikkusormi A-kieli 8, nimetön D-kieli 7, sitten se etusormen barri G-kieli 5, keskisormi on B-kielen 6, ja toi etusormen barre taas tuolla E-kielen 5. Ja sitten mennään D-molli 7, eli otetaan vaan se pikkusormi pois sieltä. Eli mikään muu ei muutu, kun pikkusormi vaan tulee pois sieltä A-kielen 8. F-duuri, D-molli 7. Ja sen jälkeen mentäis taas G-duuriin. Ja tommonen nopea vaihto C-stä G-duuriin uudestaan. Eli jos mennään tää toinen puolikas, eli mentäis Y ja K ja K ja N ja D-molli 7. Y ja K ja K ja N ja G-hen. Y ja K ja K ja N ja Y ja K ja K ja N ja. Eli samalla lailla se idea, eli mentäs Y ja K ja K ja N ja Y ja K ja K ja N ja. Se nopea tavallaan vaihto siellä G-stä C-duuriin ja taas G-duuriin. Eli jos lähdetään katsomaan säkeistöä nyt läpi tällä laskulla, ja tosiaan mä soitan aina, kun vaihtuu sointu, niin kerran vaan strummaan sen soinnun läpi, että saadaan sitä laskusta kiinni. Eli mentäs C-duurista. Y, K, K, N. Y ja K ja K ja N ja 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 F-duuri voisi ottaa kyllä vaihtoehtoisesti täältä ihan
ihan kaikilta kieliltäkin. Eli lähdetään E-kielen ensimmäiseltä. Tää tuttu barremuoto. Ja sitten D-molli 7. Olisi täällä niin, että D-kieli on auki. Keskisormi G-kieli toinen. Etusormi olisi barrena B- ja E-kielen ensimmäisellä. Eli mentäis A-mollista. Ko ja ne ja y ja ka ja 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 ko ja y ja ka ja ko ja ne ja. Tämä säkeistö on nyt siinä tavallaan levytyksellä soitettu tämmöisellä ihan tasaisella vaimennetulla rytmillä. Eli sillä voisi päästä hyvin alkuun. Eli ihan, mulla on täällä tää taas palm muted, eli tää kämmen osa täällä kielten päällä ihan hitusen. Ja mä vaan polin alaspäin. Eli tässä nyt saatais laskea sitten y ja ka ja ko ja ne ja y ja ka ja ko ja ne ja y ja ka ja ko ja ne ja. Ihan tuttuun tapaan, mitä äsken katsottiin, mutta tosiaan vaan nyt tulee se jatkuva rytmi. Eli mennään se kertaalleen nyt vielä sillä laskulla läpi, ihan tää palm muted rytmi. Eli y ja ka ja ko ja ne ja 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 y ja ka ja ko ja ne ja. Ja tosiaan täältä voi vaihdella vähän sitä, että kuinka paljon se vaimentaa. Riippuu kuinka paljon painaa ja kuinka pitkälle sitä vie sitä kämmentä. Ja toinen vaihtoehto sitten on, että jos haluaa tehdä aksentin siihen aina ensimmäiselle laskulle, niin se voi soittaa ja ka ja ko ja ne ja ja ka ja ko ja ne. Silloin vaan se käsi irti sieltä kielistä ja soittaa ne läpi. Sitten taas palaa tähän palm mutiin. Ja sitten niin poispäin. Eli jos mennään lyriikoilla nyt pikkusen sitä. Eli lähdetään ihan alusta saakka. Y ja ka ja ko ja ne ja y ja ka ja. Yksinäisyys ympärillä joskus ottaa hahmon ihmisen. Vähän kykenen. Ja sitten lähtisi taas C-duurista sama kierto, tai sama idea tavallaan läpi. Yksinäisyys sydämessä, katkeriksi pisaroiksi tiivistyy. Siinä yksinäisyyden on seuraus, siinä on sen syy. Eli tässä päästäänkin sitten siihen toiseen tavallaan loppuosaan. Eli kun päästään siihen F-duuriin, niin mennään sitä se yksi lasku. Y ja ka ja ko ja ne ja. Sitten mentäis D-molli 7, mentäisikin vaan puolikas. Y ja ka ja. Ja sitten mentäis jo G-hen. Ko ja ne ja. Jos mennään nyt siitä, tää loppuosa siis. Mennään se
Yksinäisyys sydämessä katkeriksi pisaroiksi tiivistyy. Ja sit se loppu. Siinä yksinäisyyden on seuraus. Siinä on sen syy. Ja sitten jäädään siihen, kunnes lähtisi uudestaan se seuraava säkeistö liikkeelle. Eli siinä tosiaan on pieni ero näiden kahden eri lopun välillä. Mutta kunhan se nyt saa ensin sormien alla, niin se alkaa tuntua sit paljon luontevammalta. Ja jos miettii vielä sitä laulumelodiaa, niin se auttaa myös hahmottaa, että kumpi loppu sieltä on tulossa. Eli tosiaan se eka loppu, ekassa säkeistössä, kun tullaan siihen, tiedän miten, mitä haluan, tiedän miten vähän kykenen, niin meni tosiaan. Tiedän mitä haluan, tiedän miten vähän kykenen. Ja toinen loppu, kun tullaan siihen. Siinä yksinäisyyden on seuraus, siinä on sen syy. Niin tosiaan siinä on hienoinen ero. Samat soinut, mutta tosiaan se rytmitys on vähän erilainen. Soundin puolesta säkeistössä on tämmönen aika pehmeä ja pyöreä tää soundi. Eli ne voi joko soittaa läpi ihan... Kaverin kanssa vaikka soittaa, niin toinen soittaa ne ihan auki ne soinut. Ja toinen voi tehdä sitä tätä palm muted rytmiä. Ihan miten tykkää. Eli soitetaan nyt tuolla ihan soittorytmillä tällä palm muted, tällä idealla. Niin tää koko säkeistö läpi. Eli mennään ihan ensimmäistä säkeistöä siis siitä. Y ja K ja K ja N ja Y ja K ja K. Yksinäisyys ympärillä joskus ottaa hahmon ihmisen. Tiedän mitä haluan, tiedän miten vähän kykenen. Taas seuraavaan säkeistöön tän ekan jälkeen. Mutta tosta saa vähän ideaa siitä, miten ne lyriikat menee tämän rytmityksen päälle. Ja sitten näitä laulumelodiaa. Tuossa on siis tapit alla kyllä, mutta katsotaan ihan nopeasti nyt läpi vielä sitä, miltä se voisi kuulostaa. Eli kun lähtee se yksinäisyys, niin sen mä otin vielä täältä, kun se tavallaan lähtee sillä edellisellä laskulla. Yksinäisyys. Niin mennään. Ja se teekki oli 2-3. Ja sitten se A-kieli 7. Eli tää oli tosiaan tää. Hypätään G-kielelle 4-5. Ja sitten taas 4. Ja sitten se D-kielen 7. Eli jos mennään alusta saakka. Sitten se viimeinen osio, tosiaan. Eli tässä tulee tosi paljon samaa, että nämä on aika haastavia, varsinkin nämä viimeiset osiot. Eli se voisi olla siis... Eli siihen tapaan. Tämä olisi niin kuin ihan pohjana siihen, eli joissakin säkeissä tulee sitten se... Tavallaan kadehdi en niitä, niin sen mä liuutan suoraan sinne D-kielen viidennelle. Mut toi sama pohja siellä toistuu sit lähestulkoon kuitenkin. Eli
Jos mä soitan nyt vielä kertaalleen kokonaan sen säkeistön läpi. Eli tommonen pohja. Sitten seuraava osio, eli täällä tulee tämmönen pieni, mennään 7-8 A-kielellä, eli kun tulee se yksinäisyys sydämessä, niin nostan tosiaan A-kieli 7-8. Se on tuttua idea. Ja sitten olisi se. Mitä loppu, kun tulee se siinä on sen syy. Niin mennään se G-kieli 7-5-4. Semmoinen vaihto. Eli mä soitan tämän toisen osan siitä säkeistöstä nyt kokonaan. Eli noin niin kuin taas pohjana, eli täytyy kokeilla siihen niitä omia, että mikä teidän mielestä sopii niihin lyriikoihin ja tavallaan millä rytmityksellä, mitä erilaisia tavallaan tekniikoita ja tämmöisiä linjoja sinne haluaa heittää, että onko slideja, hammeroneja ja pulloffeja. Näitä asioita voi kokeilla ihan vapaasti siihen, tavallaan siihen laulumelodiaan. Eli tää on ihan vaan ehdotuksena nämä, mitä mä tässä nyt oon laittanut näihin tapeihin. Sitten tähän kertsiin mä laittasin vähän täältä vaan vaihtamalla tuota mikrofonia esimerkiksi vähän tommosen rouheamman soundin siihen. Se vähän rikkoontuu sitten enemmän tuossa vahvistimessa. Verrattain tähän, mikä mulla äsken oli tämmönen tavallaan yhdistelmä noita mikrofoneja. Eli tää on vähän tämmönen rouheampi. Eli kertosäe lähtee siis siitä C-duurista, jota poljetaan säkeistön lopusta. Tulee se laulu lähtee, kumpa sinut. Eli mentäis F-duuriin. Sitten G-hen, eli kahta nauhaa ylöspäin se F-duuri. Ja taas mentäis C-hen. Eli tää kierto toistuisi tässä uudestaan ja uudestaan. Eli siitä C-stä, mentäs G-hän sen jälkeen. Eli G-hän tavallaan loppuu. Ja jos otettaisiin sitä laskulla niitä, eli tullaan, poljetaan sitä C-duuria. C-hän. Eli tuossa katsotaan tuohon loppuun vielä semmoinen yksi juttu kohta, mutta saa vähän sitä alkuideaa siihen. Jos katsotaan strummausrytmiä tähän sitten vielä, eli tullaan siitä C-duurista ja sitten mentäs. Noin niin kuin esimerkkinä, eli mentäs. Eli tämä ensimmäinen olisi ihan tuommoinen perus.
tommonen kuvio. Ja sitten tää C-duuri, jos se tulee pidempään, niin mentäskin. Toi on niin ihan vaan ehdotuksena taas, eli tää on nyt vaan semmoinen, mikä mun mielestä sopi siihen. Täytyy taas se mainita tähän alkuun. Ja tää on vielä laskulla. Eli tässä G:ssä tuli siis se sama soittoidea kuin tässä C-duurissa oli. Eli Y, K ja K ja ne ja Y, K ja K ja ne ja. Ja sitten vielä viimeisenä Y. Ennen kuin tullaan tähän loppukuvioon. Eli tää loppukuvio oli siis täältä. Mentäs G. Ja G augmented, tämmönen kuvio. Eli sen G jälkeen. E kieli 3, E kieli 5 ja sitten tällainen kuvio, jossa on nimetön A kielen 6, keskisormi D kieli 5 ja etusormi G ja B kielellä 4 varrella. Ja jos haluaa, niin toi pikkusormi voisi olla siellä E kielen 7. Eli riittää, että jos jättää tuohon B-kieleen siis tänä. Eli. Ja sitten mentäisiin taas C-hän, josta lähtisi seuraava säkeistö liikkeelle. Eli mennään tuo koko kertosäke tuosta läpi vielä. Eli lähdetään tätä C-duurista säkeistön lopusta. Eli mentäisiin. Seuraavaan säkeistöön, tavallaan ihan normaaliin. Se kertosäkeen laulu voisi olla siis tähän tapaan. Eli mennään se B-kieli 5-3. Noin alkuunsa, ja sitten sama toistus uudestaan. Ja sitten se loppu oli sitten vaan. Eli mentäs G-kieli 9-10, 9 ja sitten mentäs D-kieli 10-12. Ja siinä se sitten olisikin oikeastaan se ehdotus siihen kertosäkeen lauluun. Eli. Siihen tapaan. Sitten säkeistössä olisi pari variaatio, eli esimerkiksi siihen lauluun, kun tulee se kadehdien niitä, jotka luotuja on kaksoiselämään. Se voisi mennä siis. Ei tosiaan ihan ensimmäiseksi. Olisi se liuku sinne suoraan 5. D-kielellä. Ja sit siinä tulisi tää, joskus tuntuu, etten kunnolla saa edetyksiä tätä yhtäkään. Niin siinä mentäis sitten ihan lopussa
G kieli 9, 7, 5. Eli tuommoinen niinku huomio siihen, että siinä on yksi tämmöinen vähän erilainen laulumelodia. Tai että siinä on kaksi oikeastaan, mutta tämä nyt on se ensimmäinen niistä. Sitten se toinen, kun toistetaan tämä sama, ihan siellä kappaleen loppupuolella, kun tulee tämä viimeinen puolikas säkeistö, jossa taas sanotaan kadehdien niitä, jotka luotuja on kaksoiselämään, niin se on sama alkuidea. Ja sitten tämä loppu on taas erilainen ja se meneekin. Joskus tuntuu, eli mennään G-kieli 4, 5, 7. Ja tästä täytyy huomioida, että ne soinut on samalla lailla vähän erilaiset. Eli kun tulee se. Joskus tuntuu, etten kunnolla saa eletyksi tätä yhtäkään. Niin siinä jäädäänkin sitten, mennään F-duuria. D-molli 7. Jäädäänkin siihen pidemmäksi aikaa, kun tavallaan koko laskuksi. Ja sitten mennään G-duuriin, jota poljetaan, kunnes päästään siihen viimeiseen kertosäkeeseen tai siihen toistuvaan kertsiin. Eli kun yleensä se loppu olisi mennyt, tämmöinen puolikas lasku, niin nyt jäädäänkin siihen tosiaan se koko lasku. Joskus tuntuu, etten kunnolla saa eletyksi tätä yhtäkään. Ja taas siihen kertsiin. Mutta tollainen huomio, että se loppu on hieman erilainen siinä. Sitten siinä tulee vielä se kohta, jossa se kertsi tavallaan luuppaa uudestaan ja uudestaan. Niin siellä oli sitten vielä yksi sointu siihen väliin. Eli kun mennään sitä C-duuria, mennään säkeistön lopusta. E-molliin siinä sitten vielä. Eli ihan tuttuun tapaan mennään tää kertosäen läpi, ja sitten kun päästään G-duuriin. Ja sitten tulisi yksi lasku sitä yökaa ja kojania. Yökaa ja kojania. Eli tuttu lasku. Yökaa ja kojania ja yökaa ja kojania. Ja sitten taas yökaa ja kojania. Eli siinä tavallaan yhdistyy vaan tässä G-duurissa siis tää C-duurin. Ja sitten tää F-duuri ja G-duurin. Ja sitten mä lyön kaksi kertaa sen E-mollin sieltä. Eli jos mennään ihan hitaasti siis tää. Lähti seuraavaan kiertoon. Eli tosiaan sinne tulee vaan toi. Eli tollanen muutos. Eli käydään vielä kertaalleen se kertosäen läpi, kun tulee tää luuppaus. Et mennään ihan täällä sointuvaihdoilla. Ne. Mä lasken ja otetaan sointuvaihdot siihen aina väliin. Eli mentäs siis, lähetä se C-duurista. Tulee se. Kumpaa siihen. Koja ne ja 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 koja ne
vähän ehkä ideaa siihen, missä kohtaa ne e-mollit tulee sinne vielä. Eli mennään tää ihan viimeinen puolikas säkeistö läpi, jossa tuli se sointuvaihto myös. Ja mennään sen jälkeen tää kertsi, jossa tulee se kiertonen kertaalle. Eli mentäs sieltä C-duurista. Kadehdin en niitä, jotka luotuja on kaksoisella myöhä. Joskus tuntuu, etten kunnolla saa eletyksi tätä yhtäkään. Eli tällaisia ehdotuksia mulla oli tähän kappaleeseen. Toivottavasti tästä on teille hyötyä ja saatte kiinni siitä ideasta ja pääsette soittamaan biisiä läpi. Jos tästä oli teille hyötyä, niin tykätkää tästä videosta. Ja jos teitä kiinnostaa tämmöinen opetusmateriaali yleensä, niin tilatkaa totta kai kanavaa. Se auttaa mua edelleen hyvin suuresti. Kiitos vielä suuresti, että katsoitte videon. Ja mä toivotan oikein paljon tsemppiä tämän kappaleen harjoitteluun. Nähdään hei pian taas seuraavassa videossa. Se on moro!